cool camera, by the way. Yeah, I know. Yeah. Niin se vaan häiritsemiä haastattelua, mutta ei se mitään. My Finnish is like, moi moi. Moi. Siinä näette, ne ei ymmärrä yhtään, mitä mä sanoin. Ei haittaa yhtään, vaikka hakkasit ne joku otti. He's like saying, mä dikkasin siitä. Oikeesti mä dikkasin siitä. My dick is bigger than you. You know, the Olympic game. Congratulations, by the way. Cool. Silver is not bad. Amigo. Oikeesti mä dikkasin siitä. My dick is bigger than you. You know, the Olympic game.